look, look outside. In the snow, snow. In the snow, snow. In the snow, snow. Lunta tulee, hei, hyvää huomenta kaikille. Lunta on tullut jonkun verran, mä oon puttanut tosta. Tämän putsasin, tämän näin. Kun muistatte, niin nyt sillä lunta aika lailla tullut tähän näin. Ei tässä nyt kovin kylmä tossa ollut, mutta olisi voinut villapaita tohon jo laittaa suoraan villapaita päälle sitten. Niin kuin moni ei muista sitä semmoista peliä, mitä netissä on, että laita Sakarille villapaita päälle. Moni ei muista sitä huikeeta legendaarista peliä. Se pesee kaikki nykyiset, se pesee aika monen pelin, kyllä. Kyllä se pesee aika hyvän. Yksinkertainen ja semmoinen, että laita Sakarille villapaita päälle. Että kun sä laitat sen sille päälle, niin sä voitat peliin. Jos et sä laita sitä päälle, sä et voita peliä. Ihan yksinkertainen peli. Huhhuh, kutittain voitit pelin. Hävisit pelin. Näin. Mikäli sulla on aika kahdelta. Tänään päästään tekemään valitusta. Tänään tehdään vähän valitusta. Työvoimatoimiston ja Kelan päätökseen pitää tehdä oikaisu. Oikaisuvaatimus. Pitää tehdä pieni muutos, että meikäläinen ei ole mikään yrittäjä, vaan harrastetupettaja. Harrastetupettaja. Oikaistaan se, että hetkinen heijaa. Eihän se ollutkaan mikään kevyt yrittäjä, vaan harrastetupettaja. Että ne pahoittelis siitä, että ne luulee. Ja kun ne luulee vieläkin, että minä, mitä minulla on fanikauppa. Olen törmännyt, että netissä on muitten niin kuin tekeminä. Meikäläisen fanituotteita myy jotkut muut, mutta en minä niitä tuotteita siellä myy. Veljet Keskinenkin mukaan oli myynyt meikäläisen muka fanituotteita. Näin. Ai ai ai, kun on hyvää kahvia, hitto on hyvää kahvia. Näin se vaan menee. Jotkut tekee livenä sitä, että sais kontenttia ja yrittää saada kontenttia jotenkin. Kyllä vaan kannattais koittaa tehdä sitä omaa kontenttia. Selvä, se on ihan, asia on selvä. Noin, asia on pihvi. Mennäänkö me kohta siihen neljänteen rokotuskierrokseen? Mä en ois kolmattakaan vielä saanut, mutta toivottavasti se kolmaskin tässä kohta tulee ja sitten se kolmas rokotekierros. No, joku on sairastanut sen taudin, kertoo siitä, että miten se ahdistaa. Oho, no just! Ihmiset jonottivat kuin sillit purkissa Rovaniemen lentokentällä. Ihmiset sillit purkissa ja turvavälit meni ihan sekaisin, kun seinä kello. Ja ihmiset on kuin sillit purkissa, missä turvavälit ja missä maskit. Niin ai ai ai, kun leviää, kun kulovalkto jonkun tulitikun heittäisi tonne. Ja vähän niin kuin heittäisi tulitikuja, kun se roimahtaa. Vähän niin kuin leimahtaisi sillä. Näin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa. Koittakaa olla varovasti ja älkää sairastuko näihin kuviin ja tunnelmiin. Kyllä me tästä selvitään vielä, jos selvitään näihin kuviin ja tunnelmiin. Mä heitin tällaisen pipon nyt päähän, en ottanut PlayStation-pipoa. Päähän vaan laitoin tän tupsupipon punaisen, mikähän joukkue, että tää nyt olikaan punaisen tupsupipon päähän pistin sitten. Niin lämmittää sitten mukavammin. Tunti 3 minuutin kuluttua. Niin, morjesta kaikille. Mä vaan, en tiedä mistä se tulee, että mä sanon vaan, aina vaan, että morjesta vaan kai, tai morjesta tai. No niin kuin, anyways. Punk. Monster Energy Drink Punk on meikäläisen viimeinen energiajuoma. Ihan viimeinen. Tämä on sitten tässä. Ei juoda ESiä, ei mitään energiajuomia tulla enää sitten juomaan. Tämä oli tässä. Tämä juoma oli tässä. Tässä oli viimeinen meikäläisen juoma, mitä meikäläinen tulee enää juomaan. Mut nyt näitten juontien loppu. Se loppu ihan täysin. Täysin nyt sitten näitten juonti loppu ihan täysin. Ja sellaista. Näin. Ugh.
Hitto, mikä maku jäi suuhun. Ehkä ei olisi pitänyt ottaa sitä, mutta kun se layoutti oli niin semmoinen, että mä ajattelin, että mikä tää on tää punk. Oi, nyt tulee juna. Ja punaiset vaunut on siellä. Se oli juna, juna tuli sieltä. Niin, morjesta. Täytyy mennä tästä. Juu. Pääsetkö tänään luisteen muuten? Ei kerkiä tänään, mutta täytyy. Juu, mennään tästä sitten. Niin ota. Joo. Tossa kyseltiin, pääsenkö luisteleen. Tänään ei kerkiä luisteleen. Ei kerkiä nyt luisteleen. Kun tässä on parempaakin tekemistä, kun rupee mennä kiekkoilemaan. Kun tässä on yritetään saada meikäläisen asiat kuntoon, että pääsisin työllistyyn. Se on se pääasia. Niilo 22 töihin, se on se pääasia. Toisen työajalla ei voi luistella. Silloin kun se on työaikaa, silloin ei luistella, jos ei ole semmoista, jos töissä ei ole semmoista virkistymispäivää, että lähdetään koko työporukka lähtee luistelemaan, niin sitten mennään luistelemaan, mutta ei muuten mennä luistelemaan. Tuu luistelemaan! Kun ei kerkiä, on tärkeämpääkin tekemistä kuin luisteleminen, tärkeämpääkin tekemistä. GoPro! Repussa oli vain GoPro! Se oli siinä, no ei vai, mä vien tämän pois, tämän GoPron, odottakaa hetki. Tämä on kaali! Kerä kaali! Kerästä kaali on tässä näin! Kerä kaali on tässä sitten! Ihan ok tää Atrian. Tää olikin Atrian. Tää ei ollutkaan saa valut. Mä en muistanut, tässä on tää kitkeryys. Tässä on tää tietty kitkeryys. Kun tää on Atrian. Jos tää olisi parempaa, kun ois saarioisten, se on paljon parempaa. Mä se oikein karvastaa tuota kurkkua, nieluakin, kun se oikein kitkerästi kitkerä. Se on niin kitkerä. Onko se joku etikka? Joku saakutin etikkako tässä on, joka on semmoista oikein, ei mistään kotosi. Ei muuta kuin näihin herkullisiin tunnelmiin. Bon appetit kaikille vaan ja herkkuja ruokapöytää. Näillä mennään. Kohta sitten iltakahvia naamariin. Moi Nuulo. Moi Nuulo 22. Luen videolla. Hyvää uutta vuotta 22. Jos ei omat riitä ja lumen. Onko lumi 5/0 vai 0/0? Jos se sua ki. Mitä mieltä olet parodioista? Mitä mieltä olet parodisaalisesta oraaleista orientaatiosta? En tiedä siitä yhtään mitään. Koska teet pelivideon, mikä lupasit tehdä vuonna 2021? Onko palapeli vielä palapeli on tallella, kyllä. Älkää huoliko siitä, venatkaas hetki. Älkää olko huolissanne, kyllä palapeli rakennetaan, mutta kun mulla ei ole semmoista kunnollista taulujuttua, miten mä tämän rakennan, kun ei tätä voi rakentaa ihan mihin tahansa tätä palapeliä. Niin täällä se on tämä palapeli. Ei ole pystytty aloittamaan, kun ei ole semmoista juttua, millä mä aloitan. Mulla on kehitteillä se. Se tulee jossakin vaiheessa, että aletaan rakentaa. Täällä se on. Ei ole heitetty meneen. Tulee. No niin, takaisin tullaan. Mä kävin vaan heittää sen palapelin pois, niin kyllä se palapeli tulee vielä sitten. Joo, tämmöset tuli taas tällä kertaa. Kiitos lahjoittaneille ja good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls. It's Wednesday morning in the Wednesday. 5 morning in the Wednesday. Eikö se hienoa, kun on yksi vapaa päivä tommonen keskellä viikkoa tulee tommonen. Mun mielestä toi on ihan turha tommonen. Kun sä töissä pääset vauhtiin ja sit yhtäkkiä kun sä pääset maanantaina ei nyt vielä vauhtiin pääse. Eikä nyt tiistaina jo. Maanantaina ei nyt ihan viikonlopun jälkeen ihan vauhtiin vielä pääse, mutta tiistaina jo alkaa olemaan vauhdissa ja no keskiviikkona ollaan jo vauhdissa töissä. Mut sitten yhtäkkiä tulee stoppi. Oot kovassa hyvässä vedossa töissä, niin tulee stoppi, kun tulee loppiaine, pitää lopettaa. Mun mielestä se on aivan turhaa katkaista hyvät
työputki, sillä että torstaina on vapaa, sitten on se perjantai, sitten taas mennään tekemään, taas katkee se hyvä putki päältä. Siinä on tommonen patti tuossa sormessa nytte. Oletko jo juonut kahvia? Jos juot kahvia, niin hyvä. Jos juot teetä, ihan hyvä. Ja oletko syönyt puuroa? Muistatko laittaa puuroon juustoa? Meikäläisellä elämä hymyilee, kun otan magnesiumia. Lääkärin B-lausunto löytyy täältä. Että siinä on se todiste. Lue siitä. Tuen tarve on erittäin vahva. Tuen tarve on iso. Sen takia meikäläinen ei oikein niin kuin oikein työllisty. F1 tossa F ja monimuotoinen oppimiskykyhäiriö. Pitäisikö tässä tapauksessa sitten jäädä jo varhaiseläkkeelle? Pitäisikö se tehdä sitten? Mitäs mieltä te olette sitten? Pitäisikö tässä tilanteessa jäädä vahvasti jo varhaiseläkkeelle, jos ei pysty työllistyä? Kun ei ole niitä kultaisia avaimia saatu tähän elämään. Työnhaku jatkuu taas sitten, että miten se onnistuu, kun mä voin näyttää meikäläisen paperia, että meikäläisellä on se monimuotoinen oppimiskykyhäiriö, niin sekin pitää siellä töissä ottaa huomioon. Niissä työtehtävissä pitää ottaa se huomioon, että tuen tarve töissä on vahva. Että meikäläistä ei voi jättää tiettyihin töihin, niihin tiettyihin työtehtäviin ei voi jättää yksin, kun se ei muuten siitä tulee kauhean katastrofi, jos meikäläisen jättää tiettyihin työtehtäviin yksin, niin se on kauhea katastrofi. Silloin se on sille firmalle hirveä sokki, jos meikäläinen jätetään yksin tekemään niitä töitä. Näin. Mut joo, ei muuta kuin oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Eihän tästä mennä mukavasti eteenpäin. Kyllä meikäläinen pärjää ja menee mukavasti eteenpäin. Kyllä meikäläinen pärjää ja porskuttaa eteenpäin. Ei tässä jäädä tuleen makaamaan. No, tietenkin älykellolla mennään tästä sitten äkkiä, että toi rekka pääsee tosta, kun mulla kestää. No niin, nyt. Niin olisi ihme, ettei töötänyt, että menen nyt siitä äkkiä jaloista pois. Kun täällä tehdään töitä. Täällä tehdään töitä, niin mene jaloista pois. Mene sinä työtön pummi pois jaloista. Näin se vaan ajatteli varmaan, että miksi ihme, ettei töötänyt, että nyt pois sieltä senkin työtön pummi, vaan pois siitä jaloista pyörimästä. Kun meikäläinen tekee töitä. Se tekee töitä. Näin se vaan menee. Se tekee töitä ja meikäläinen lenkkeilee. Näin se vaan menee. Tällästä. Tällästä nyt täällä sitten tällä kertaa. Sitten mä sain tällaisen hevoskortin. Kiitos hevosille. It's what you and good day. Toivoo hevoset. Kiitos hevoskortista ja semmoista. Ja tämmönen pekoni hampurilainen tuli kanan munalla. Kebab rulla tuli. Täällä on pizzaa. Oho, täällä on pizzaa. Täälläkin on ranskalaisia ja täällä on hot wings. Hot wings ja lämpimät ranskalaiset. Kuivat ranskalaiset. Ei ole rapeita, kuivia on. Pitäisikö siitä vaan maistaa naamariin? Kyllä mä oon siirtynyt karkkunan ja kanan syöntiin olen siirtynyt. Kai se pitää uhrautua ja maistaa nytte. Minkälainen on tämmönen juusto, kananmuna, hamppari on sitten. Uhrautaanko? No maistetaan nyt. Kyllä mä sanon 4/5 lahjoitus. Ihan ok. Ei muuta kuin bon appetit kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein hyvää loppiaista kaikille. Thursday morning in the 6 days. In the vapaapäivä, in the loppiainen. Hyvää loppiaista kaikille. Tavaroita katselin. Arpe roll. Chipbridge. Arperol Chipbridge, se tiedätkö mitä se tarkoittaa? Toi Arperol Chipbridge.
Aperol. Nää on Aperol, eikä Arpelol. Mä sanon ihan väärin. Mä sanon Arpelol. Kyllä se jättää semmoiset, arvet jättää se lukeminen sieltä koulumaailmasta. Kun luokka nauraa maha kippurassa ja mekin opettajakin ryhtyy siihen hohotukseen, kun meikäläinen lukemisella takkuilee ja yrittää lukea. Ja naama punaisena yrittää vääntää lukemista, kun se ei vaan tule ja luokka nauraa maha kippurassa. Siinä tilanteessa opettajan olisi pitänyt hiljentää luokka, mutta se ei sitä tehnyt. Opettajan vastuulle jää pitää oppilaat kurissa, mutta se ei tehnyt sitä. Se vaan antoi niiden maakippurassa räkättää ja nauraa. Niin opettaja ei hiljentänyt sitä porukkaa. Ne ei vaan hiljentänyt sitä. Mä en tiedä, miksei opettaja tehnyt sitä, vaikka sen velvollisuus kuuluu pitää oppilaat kurissa ja nuhteessa, mutta sitä ei tehty. Mutta semmoista. Sellainen koulumaailma meikäläiselle.